Moi, tässä LPS Julia. No, mun entinen käyttäjä oli Cake Pet Shop, mutta sen nimi vaihtui Mille Siltalaksi. Tai no, eihän se nyt mun oikein nimi ole, mutta kuitenkin. Tää on niinku mun uusi käyttäjä ja tänne tulee uusia videoita, jotka sitten saattavat olla vähän sellaisia huonompia. Tai no, en mä nyt niin sanoiskaan, mutta koska mun kamera, millä mä ennen kuvasin, tai no siis tää millä mä nyt kuvaan, niin tämähän on puhelin, koska niinku tällä ei voi niinku, mitä mä nyt selitän. Ja mulla on kaikki muokkausohjelmat kadonnut koneelta ja eikä niitä voi ladata uudestaan. Eli videot tulee sellaisissa tyhmissä jutuissa, että mä kuvaan sit joko äitin kameralla ja muokkaan yhdellä mun tietyllä muokkausohjelmalla, joka on yhdellä toisella koneella. Tai sit sellaisella toisella vähän huonompaa laatuisella kameralla. Eli niistä laaduista ei kannata valittaa. Eli mä takaan, että videoiden laadut ei tule olemaan tällaisia, mitä ne on nyt. Paitsi ehkä näissä tällaisissa jutuissa, koska näitä mä en niinku muokkaa. Pidän ihan tällaisena. Ja niin poispäin. Eli tässä LPS Julia. Toivottavasti suppaatte mun uuden kanavan. Heippa!